Häikäseen raikkaasti. Eikäläinen on Samu Liikekoosi ja tää on ensimmäinen otos meikäläisen vlogiin. Ollaan tultu... Ei vittu enää. Missä sä oot? No et kerro missä sä oot. Mä oon täällä vitun Livington baarissa, niin Missä Hankkarin kaupungissa? baarissa. Missä kaupungissa, missä maassa? Chiang Mai. Mikä maa? Taimaa. Mitä me tehdään täällä? Ryypätään. Ja on siellä paljon muuta. Mitä me ollaan tehty tänään muuta? Sitten oltiin siellä mä ostin tänään muuten housut, mitkä oli liian iso. Se ei liity Eikö tähän. liian pieni? Se ei liity tähän, mutta mitä sä oot muuta tehnyt täällä? Ei. Mitä sun päivä on tänään mennyt? Ihan hieno. Sun pitäis kertoa sun vlogiin eikä muuta. Mitäskin? Vlogi. Tää on tää vlogi. Tää meni vähän ohi, mutta seuraavassa osiossa lisää informaatiota. Kiitos.